olet? Missä minä olen? Apua! Hän tulee! Voi että! Keitä noi jätkät on? Ihan sama. Hyvää ruokaa. Minne mun käärme meni? Pitäisikö meidän mennä noiden mukaan? Ok. Hyvä idea. Moikka. Vihdoinkin sain apua. Jee! Ole valmiita bossfightiin. Voi ei! Ei! Mä menen kertoa muille. Tuu, muut tarvitsevat sun apua. Tässä lisää apua. Minä menen hakemaan minun kehoa. Wow. Mitä täällä tapahtuu? Lisävoimia riittää. Ei. Ollaan valmiita. Missä he ovat? Mitä? Minne kaikki katoavat? Minne kaikki katoavat? Mitä? Yes! Mitä? Subscribe to Kirkis!